Mä kusetan vittu ämmän päälle! No et oikein osunut. Moi, potkasma! Ai! Oi ei! Rotko, mä haluun vaan hyökkää siihen kiinni. Jos on yhtä jääkäinen meistille kuin sinä, niin ei tuu kauan. Nyt mä haluun vaan hyökkää sun rotkoon sillä niinku hyökätä. Milloin sä ulet kasvaa? Murr! Oot sä ikinä hyökännyt rotkoa? Kyllä. Kysy törmäät sä nyrkkiä vai hyökkäät sä rotkoa? Ei, tyrmää mieluummin sille miime tyrmää. Merttu, sä tiedät, sä dikkaat jos vitun sketteistä näin. Mä dikkaan. I like the accordion. In Finnish, I like the hanuri. Mä en jaksa ottaa. Hei, pappa poika meistelistä. Moi vaan! Älä mene. Hei Rilli Krista. Rilli. Ei mä yhtään kuvaa. Mä näin tuolla kameralla. No terveisiä Ouluun, menen myös sinne suunnilleen. Kyllä. Ottaa mestaruuden. Ei muuten ota. Eikö? Ei. No helvetti. Vittu mennään saatana tulenkantajien keikalle, koko porukka vittu. Saatana. Ei se paljon auta. Pyllistää teille. Helvetti. Saatana. Järvet näyttää vittu.